Seuraavaksi nähdään, kun kävin tapaamassa Newcastleissa Šefki Kutšea. Terve! Terve! Kalle. Moi! Šefki, moi! Moi! Minkälaista on pelata Newcastleissa futista? Katso ainakin tässä, kun ollaan, niin sieltä tulee heti seuraavat nimmarin pyytäjät. Tää kulttuuri on vähän erilaista täällä kuin Suomessa. That's all we need, coochie in there. Cheers, man. Cheers. No on tää. Täytyy sanoa, että varmaan kaikki tietää, että mä oon kerinyt vaihtaa tuossa suuren aikana muutama seuraa, mutta kyllä tää Newcastle oli ylivoimaisesti niinku paras niinku joukko, mitä mä oon pelannut. Ja just niinku sanottiin niinku kulttuurista ja fanit ja tietysti seurataan ja muutenkin ilman muuta suuri seurasta, mitä mä oon pelannut. Että on kyllä ollut hieno olla tässä mukana. Minkä ikäisenä sä, Šefki, itse jotenkin päätit tai tajusit, että musta tulee vielä joku päivä futisammattilainen? Se on jotenkin vaan ollut verissä se, että ei ollut missään vaiheessa semmoista, että mä olisin halunnut tehdä jotain muuta. Että kyllä mä muistan silloin Mikkelissä, kun mä aloitin niin kuin pääsarjassa Empen kanssa eka kerta, niin mä olin siellä ammattikorkeakoulussa kanssa koulussa. Ja se oli sille, että mä olin koulussa, mutta mun ajatus oli ihan muualle. Eikö me? Jussi, taug! Onko sulla jotain terveisiä, mitä sä haluaisit lähteä Mikkeliin? No kyllä varmaan sinne lähtee terveiset siellä, että kuitenkin seura, joka aloittanut kaikki sinne ja on niin kuin antanut itsellesi niin kuin mahdollisuuden meikäläiselle ja ne on kuitenkin, alussa oli kaiken näköistä vaikeuksia, mutta sanoinkin aikaisemmin, niin kuin mä luotin itteni ja uskon sille, että joskus tulee saavuttaa jotain, niin pääsi siitäkin läpi. Täällä on ilmeisesti aika hyvä putis ammattilaisen elää. Thank you. Thank you. Thank you. Okei. Susta näyttää pitävän Newcastle, mutta pitäisikö meidän vähän käydä katsoa tätä kaupunkia? Joo, pieni rumpi. Voidaan käydä sitä. Yes. Mitä tää kaikki jalkapalloammattilaisuus vaatii henkisesti? Mun mielestä, että mulla on aina se tapa, että ensimmäinen asia, mitä sun pitää uskoa, on niin luota itseäni omiin vahvuuksiin. Että luota se, mitä niin kuin sulla on omiin vahvuuksiin. Ei kannata niin kuin silleen, että varmaan mä oon aina sanonut, että mä en ole ikinä ollut maailman taitavin. Ja mä en ikinä ollut joku Cristiano Ronaldo tai Messi tai joku, että mä otan pallon ja vie 3-4 pelaajaa kahville ja vedän pallon ylänurkaan. Oot sä niinkin tehnyt? Mä en ikinä ollut silleen, mutta mä oon luottanut omiin vahvuuksiin ja niille vahvuuksiin, mikä mulla on ollut, niin mä oon perjännyt suhteet hyvin. Onko sulla usein ikävä Suomeen? Totta kai, ilman muuta. Se niin kuin kaikki voi sanoa, mutta jos ollaan rehellisiä, niin jos joku sanoo ei, niin varmaan se valehtelee. Että sä et ihan kuolisi ikävään, niin me tuotiin sulle vähän tuliaisia Suomesta. Tää on sellaista, mitä ei rahalla saa edes täältä. Se on salmiakkia, summerisävekkiä ja sitten summeriteepaita. Kiitos. Kiitos vaan. Hyvää kesää ja kiitos tästä. Kiitos teille. Koita pärjätä. Kiitos paljon. Thank you for coming to club. I think this is your countryman. Yeah. Have fun. Thank you. Enjoy. Enjoy.